Täällä Espoon Suvelassa on aurinkoinen iltapäivä, kun koiran kanssa ollaan iltapäivälenkillä ja mietin tässä samalla sitä, että mikä täällä Suvelassa on ongelmana. Miksi tällä on niin huono maine ja miksi tätä sanotaan Suomitsia-getoksi. Ja yksi asia on varmasti se, että ketään ei kiinnosta. Kun asuinalueella on jo tosi huono maine valmiiksi ja täällä on paljon harmaita betonikerrostaloja, alueen yleisilme katukuvassa on hieman nuhruinen, niin ei asukkaillakaan ole silloin hirveästi haluja kehittää aluetta tai pitää huolta ympäristöstä, jolloin tulee roskia, jolloin tulee rottia ja kaikkea muuta. Mutta sen sijaan, että tästäkään taas valitettaisiin pelkästään, että onpas nyt ikävää, niin mietin, että mitäs tälle voitaisiin tehdä. Suvelalta puuttuu samantyyppinen lähiöidentiteetti kuin mitä esimerkiksi Helsingissä joillakin kerrostaloalueilla on, ja semmoista pitäisi saada luotua, ja se luodaan jollain muulla kuin Alepan Suvela-sukilla, vaikka nekin oli oikeasti tosi hauska konsepti. Kaupungin tulee aloittaa lähiöprojektit ensi valtuustokaudella. Näiden ajatuksena olisi se, että asuinalueiden ilmettä ja mainetta ja palveluja kehitettäisiin niin, että täällä asukkaiden viihtyvyys myöskin paranisi. Tällä tavalla voitaisiin murentaa sitä stigmaa tästä asuinalueesta, joka on kohtuuttoman voimakas suhteessa itse todellisuuteen. Tämä nyt ei taaskaan poista sitä todellista ongelmaa, joka on se, että se asuntokanta täällä on hyvin yksipuolista. Ja sitä, että omakotitaloalueen ja kerrostaloalueen välinen raja on siis ihan niin kuin viivottimella piirretty viiva. Mutta ennen kuin päästään laajentamaan tätä alueen asuntokantaa ja tekemään tästä asuinalueesta monipuolisempi, niin se vaatii sitä, että ihmisten mielikuva alueesta muuttuu edes niin kuin jonkin verran parempaan suuntaan, jotta esimerkiksi yksityisillä rakentajilla on halukkuutta tulla alueelle kehittämään asuntotuotantoa. Eli ruvetaan brändäämään Suvelaa uusiksi. Tehdään tapahtumia, otetaan se asukkaiden moninaisuus vahvuutena ja rikkautena, tehdään monipuolisia tapoja osallistua täällä ja mielenkiintoisia asioita, johon haluaa muutkin tulla muualta Espoosta.